Alright, Metropolian toi Patchin simulaatiomalli. Eli mä oon nyt päivittänyt siitä noin akseleiden suunnat X ja Y ja sitten lisännyt sinne kulmalle sen työkalumittalaitteen eli sen boksin. Ja mä nyt teen tänne jonkunnäköisen, sanotaan nyt vaikka, että ympyrän tuohon nollan kohdalle, niin vaikka 200 milliä olkoon halkasia, kun radius, niin 400 halkasia, se on hyvä siinä. Ja tehdään siihen rataa, 2 aksis vaikkapa. Tehdään nyt profiling ja remove all, select kurve noin ja työkalu olisi vaikkapa tappi, eli T ja 8 milli. Ja sieltä tulee 8 milli vielä tohon, että on diameter 8. Siellä pitäisi hänkin varren muuttua 8 samalla automaattisesti, hyvin meni. Niin tänne mun pitää tehdä toi oikea materiaali vielä, mutta jos me nyt tuota foamia ajetaan, niin sanotaan, että semmonen 14 tonnia riittää ihan hyvin. Ja tuohon laitetaan perinteiset arvot 3 tonnia plungea ja sun muitakin suuntia samalla tavalla. Noin. Ja save as a new tool, exit ja sitten kerrotaan load from tool, clearance plane. Vähän viedään yläpuolelle, absolute value. No joo, part max plus jotakin ehkä 150 milliä vaikka, niin silloin se on. Oho, hyppäs nopeasti. Noin. Clearance planeissa oltiin good parameters. Mennään outsideisesti sieltä. Ja sorttausta ei tarvita kuin 1-entry exit none ja cut levels bottomissa olisi toi ja total cut depth vaikka 50 ja ajetaan 10 milliä kerrallaan alaspäin ja generate, niin nähdään, että siihen tuli rata. Tätä ei ole pakko tehdä simulointia varten, mutta se aina auttaa näkemään, että missä se kone sitten menee. Mä seivaan tän ja laitan vaikkapa tonne Metropolia ja Patchi Metropolia ja sinne mä laitan nyt koe ja 16.2026 ja koe simulaatio. Noin. Hyvä. Save. Ja sitten katsotaan mitä se sanoo. Lähdetään hakemaan kone sinne, eli load from file. Ja nyt täältä pitäisi käydä hakemassa tämmönen kuin 0 Metropolia Patchi. Eli tämä annan teille nyt sitten liitteenä. Ja se minne se pitää laittaa, niin näkyy tässä. Eli tossa on nyt toi rivi. Eli se tulee tonne program data ja Rhino Cam ja sieltä machine. Tähän hakemistoon se pitää kopioida omana kansionaan kokonaan. Mulla tulee se zippikansio teille, niin saatte sen kopioitua sinne. Eli mä oon sen sinne laittanut jo. Tuolta käydään hakemassa 0 Metropolia Patchia. Noin. Ja nyt kun lähdetään sitten fiilistelemään, että mihinkäs ollaan ajamassa, niin nähdään kappale näin. Hyvä. Alright. Ja sikäli kun kaikki toimii, meillä kokeillaan Y-akseli, mihin suuntaan se liikkuu. Nyt menee oikealla tavalla. Z-akseli liikkuu oikealla tavalla. A-akseli liikkuu tolleen. Noit A- ja B-akselit pitää nimetä vielä oikealla tavalla. Nehän on siellä, taitaa Patchilla nyt muilla nimillä. Pitää ne sinne päivittää sitten. Ja X-akseli liikkuu kanssa näin. Ja liikepituudet pitää sitten vielä päivittää kanssa. Ja nyt siellä näkyy sitten se, onko se Maranello vai mikä se nyt Morbidelli olikin, niin toi työkalumittalaatikko. Ja se on kansi auki, eli se olisi nyt siinä niin kuin mahdollisimman pöyhkeänä, että jos siihen sitten lipsahtaa terä auki kannen ollessa tai niin edelleen, vaikka se kiinni olisi, niin se on parempi, että
se näkyy siellä, kun olisi näkymättä. No, eli se on mukana törmäystarkastelussa. Ja sitten laitetaan OK ja lähdetään kokeilemaan tuolla simulate-rataa, stokki. Ja jos me sanotaan, että box-stokki, noin, niin se tulee jonnekin tonne noin. Ja sitten lähdetään ajamaan, eli tuosta toi rata play, niin se näyttää meille sitten, että miten se kone siellä ajaa. Se riippuu tietysti mikä teillä on nopeus, niin se käy sinne urauttamassa. No, ja riippuen missä teidän kappale sijaitsee, mulla se nyt oli nollassa tuolla kohdalla, eli jos mä käyn nollan mittaamassa tänne nurkkaan, niin tietysti sittenhän se ajelee vähän eri tavalla radan, eli ne pitää sitten meidän katsoa vielä kohdalla, että missä kone absoluuttinen nolla sijaitsee ja ajetaanko se kone niin kuin ensin nollaan, niin saadaan sitten se työstettävä kappale ikään kuin tähän pöydälle. Ja nyt jos se haluttaisiin laittaa siihen pöydälle ja kokeilla, että miltä se siinä näyttäisi, niin me voidaan tuoda se tohon noin ja tällä puolella tonne noin. Jos haluatte nähdä koneen rungosta läpi, niin tuolta toi machine päälle ja laitetaan tuolta toi x-axis ja siellä on tollanen kohta kuin transparency, laittakaa siihen 5 vaikka arvoksi. Anteeksi, toi table piti laittaa tuohon 0. Table, eli kaikki muut paitsi akselit, niin nyt nähdään lattiasta läpi ja niin edelleen. Noin. Ja sitten kun lähdetään OK:lla ajeleen ja päivitetään toi rata, että se hyppää tonne. Eli sieltä regenerate, noin rata hyppäsi tonne, mutta meillä on nyt toi simulaatioblokki väärässä paikassa, niin silloin se pitää tuhota delete stokki ja sitten uudestaan box stokki. Tai mieluummin ehkä sitten, katsotaan nyt mitä meillä näkyy täällä program. Noin, mä valitsen toi simulate stokki ja partbox stokki. Noin, se sanoo, että en mä nyt mitään oikein sinne löytänyt. Laitetaan toi vielä tolleen noin ja mennään tonne ja mä nyt vähäksi aikaa luon tähän tällaisen olevinaan blogin, mitä me jyrsittäisiin ja nyt otan täältä simulate puolelta stock ja delete stock, siellä ei ole stockia, se on mulla valinnassa se, eli partbox stock. Eli jos vaikka ei se näkynyt, niin se oli kyllä valinnassa, ok, tuo on vähän hämäävä toiminto. Mutta nyt kun laitetaan sitten toi päälle ja voidaan vielä, ei sitä tarvitsisi regeneroida kun se on siinä, mutta nyt kun laittaa play päälle, niin nyt näkyy kun se sitten on siinä pöydällä ja jyrsii itse kappaletta. Eli näin. Ja akselit näyttäisi olevan ihan kohdakkain ja mä nyt kokeilen ajaa vielä tonne meidän työkalun mittalaitteeseen. Sieltä lastoi nyt 2-3 pykälää tonne päin ja tonne noin, niin katsotaan tuleeko sieltä törmäystarkastelussa meille hurjia lukemia, eli mennään uudestaan programmiin ja otetaan sitä vähän tonne, tonne päin noin ja tonne päin noin ja päivitetään rata. Näin, mä katson nyt jo, että tuliko se suurin piirtein oikealle kohdalle. Eli sieltä simulate ja play. No ei se nyt vielä ihan sinne käy, eli otetaan vielä uudestaan sitten tonne. Eli stoppia ja tuolta programmia. Otetaan vielä tonne päin ja tonne päin. Regenerate ja sitten lähdetään ajelemaan. Eli tosta ja simulate ja play. Katsotaan mihinkä osuu ja osuuko. Hyvin näyttäisi menevän vielä. Eli jotain pientähän meillä
Niin totta. Se oli se simuloi tällä hetkellä vaan ton Shankin collisionin tähän kappaleeseen. Eli meidän pitää saada myöskin toi runko nyt otettua siihen mukaan, niin silloinpa se ei anna enää ajella sinne. Joo, eli siihen pitää tehdä nyt vähän eri tavalla vielä toi ohjelmisto, mutta mä päivittelen sen pikkuhiljalleen tänne näin ja vielä se ei reagoi tohon noin eikä pöytiin, mutta tohon kappaleeseen se reagoi, että jos tää tiran varsi tai pidike käy siellä liian syvälle, niin se on sitten hänen mielestään huonompi homma. Yes. Mutta tosiaan kopioikaa toi, mikä tulee nyt failin mukana, niin se on tämmönen kuin se Windows Program Microsoft Rhino Machines ja Metropolia Apache on se, eli tonne toi kansio teidän pitää kopioida. Ja se näkyy sitten teillä, kun otatte auki tämän koneen tästä näin, niin kun tänne tuutte, teillä luultavasti manual definition valitsette load from file, ja sitten käytte tuosta katsomassa ton polun, eli tuohon kun klikkaa, niin se näyttää, että missä se polku on. Mutta tästä voi Ctrl-A, Ctrl-C koko polun ottaa noin, ja sitten kun menette tänne tiedostohallintaan, tuohon klikkaus Ctrl-V ja Enter, niin pääsette sinne oikeaan kansioon, eli toi pitää laittaa sinne, ja sitten teillä rupeaa näkymään täällä tämmönen kansio, kun meette, niin 0 Metropolia Apache, ja siitä se sitten homma menee eteenpäin. Hyvä. Kiitos.